Kaukana jossain on pikkuinen mäkki. Siellä asuu televäki. 1, 3, 2, 3, 4. Tele. Vittuilupuhelin. No tässä on Antti Turpeinen, päivää. No joo, miehelle nimi rätkästä. Teletappi. Turpeinen. Eikö hermot kestä? Vai eikö ole varaa maksaa puhelinlaskuja? Saatana, tuli sota ja tappaisi tommoset tilkit. Jaa. Tuokio. Teletappi tuokio. Go. Teletappi tuokio. Päivää, motherfucking katsojat. En huomannut, että olitte siinä. Raikasta kesäpäivää vai kuinka? Onks nyt torstai vai keskiviikko? 2 pientä teletappia pinkoi vieretyksiin. 8 kilometriä! Jäi toinen ypöyksin. Väsyttää. Upsis. Mä en saanut mun jäätelöitä! Onks enää mitään järkeä missään? Leipää! Hupsista! Missä teletapit ovat? No vittu mieti. No vittu ei!